Moi! Tällä videolla mä näytän sulle, miten mä sain käännettyä mun elämän ihan totaalisesti pelkästään tämän yhden rutiinin avulla. Mä oon Jylhä Janne, PT Jylhä, turkulainen valmentaja, personal trainer ja ammatiltani mä olen opettaja. Näillä videoilla mä haluan opettaa sulle, miten sä pystyt välttämään kaikki mahdolliset virheet, mitä mä olen oman kuntoilu- ja hyvinvointiurani aikana itse tehnyt. Mä oon treenannut liian kovaa, mä oon treenannut väärin, mä oon syönyt väärin, mä en ole levännyt riittävästi, mä oon kiinnittänyt huomioon elämässäni ihan väärin asioihin, mutta mä oon halunnut ottaa jokaisesta virheestä opiksi ja näillä videoilla mä tuun kertoo sulle, mitä ei kannata tehdä, jotta sulla olisi paljon helpompaa kuin mulla on ollut. Ole hyvä. Tervetuloa kanavalle. Mä aloitan jokaisen aamun tämmöisellä kehonhuollolla. Tää on lempeä kehonhuolto, joka on hyvä tehdä sillä tavalla aamuisin, että laittaa kellon soimaan vaikka 3 varttia tai tuntia aikaisemmin kuin normaalisti, sillä tavalla, että muut ei ole vielä hereillä ja ottaa omaa aikaa itselleen. Nämä venytykset ei ole millään tavalla liian raskaita tai tiukkoja, vaan tarkoitus olla tämmöinen hyvin rauhallinen aamun avaus. Istu ensimmäiseksi lattialle. Sä voit tänne pehvan alle laittaa jonkun korokkeen, jonkun tyynyn tai vastaavaa, jos se tuntuu siltä. Ja aseta sun jalkapohjat yhteen, vastakkain toisiaan, tänne vähän matkan päähän sun nivusista. Otan yleensä kiinni täältä jalkateristä ja lähden hyvin rauhallisesti taivuttaa mun ylävartaloa tonne eteenpäin. Hengittele rauhallisesti samalla kun sä tunnet venytyksen tuolla sun nivusissa, lonkan koukistajissa ja selän alaosassa. Ollaan yhdessä venytyksessä semmonen minuutista 3 minuuttiin. Ja venytyksen on tarkoitus olla sen verran rauhallinen ja lempeä, että sä pystyt oikeasti olemaan siinä jopa useamman minuutin ajan. Nyt sä huomaat ehkä, miten jokaisella hengityksellä sun ylävartalo painuu alemmas ja lähemmäs kohti tuota lattiaa. Se ei ole välttämättä itse tarkoitus, mutta tosi hyvä, jos sä pystyt rentoutumaan ja saamaan lisää liikettä siihen vartaloon. Ollaan hetki vielä tässä. Jos tuntuu liian raskaalta tai inhottavalta joku venytys, niin hellää vähän taaksepäin, niin että sä pystyt rauhallisesti hengittelemään koko ajan ja se tunne ei ole mitenkään liian voimakas tai inhottavan tuntunen. Hyvä. Lähdetään purkaan pikkuhiljaa venytystä. Varovasti noustaa ylös siellä. Laita oikea jalka suoraksi eteen ja vasen jalka
tänne koukkuun niin, että tää sääri tulee tänne reiden ulkopuolelle eteen. Ja kantapää lähelle nivus. Täältä lähdetään kevyesti nojaamaan tonne suoran jalan puoleen. Muista taas nojata sen verran kevyesti, että se venytys ei tunnu liian pahalta. Sä voit siellä vähän koittaa kääntää sun selkää sillä tavalla, että se venytys osuu just sinne sopivaan paikkaan, mikä susta tuntuu parhaalta. Sitten voidaan siirtää vähän sitä venytystä täällä takareidessä ja tänne lähentäjille. Lähdetäänkin nojaamaan vähän tonne keskemmälle. Mä otan joskus tukea täältä koukussa olevan jalan polvesta, jotta mä saan ohjattua mun ylävartalo oikeaan suuntaan, just sinne mihin mä haluan. Ja nämä venytykset on kaikilla meillä ja meidän liikkuvuudet on yksilöllisiä, joten sun ei tarvitse ottaa mallia just sitä, missä asennossa mun ylävartalo menee. Jos sä olet notkeampi kuin mä, niin anna sen painua tonne alemmas. Jos sä oot kankeampi, niin pidä sun ylävartaloa suorempana. Ja istu vaikka ihan suorana, jos se tuntuu susta parhaalta tänään just. Lähdetään vähän nojaa vielä tonne koukussa olevan jalan puoleen. Sä huomaat, että se venytys voimistuu täällä lähentäjässä. Eli tuon reiden sisäosassa. Ja viedään hetkeksi vielä venytys tonne suoran jalan puoleen. Alaselkä ja takareisi venyy. Hyvä. Vaihdetaan jalkaa. Vasen jalka suorana ja oikea koukussa. Ja lähdetään taas hakemaan ensin sen suoran jalan puoleen venytystä. Sä saatat huomata aika voimakkaitakin puolieroja näissä venytyksissä. Mä itse huomaan, että mulla on aina tämä vasen jalka takareiden osalta huomattavasti kankeampi kuin toi oikea. Ja myös alaselän osalta. Tällaisella venyttelyllä mä pyrin myös itse tasaamaan niitä puolieroja, mutta kun ne on vuosien varrella pitkän ajan kuluessa muodostunut, niin saattaa olla osa myös rakenteellisia, niin ei ne välttämättä aina korjaannu ihan tosta vaan. Hyvä, aletaan viemään vähän tonne keskemmälle sitä venytystä, eli viedään tonne ylävartaloa tonne jalkojen väliin enemmänkin. Muista koko ajan taas se rauhallinen hengittely. Jos sä pystyt hengittämään rauhallisesti, niin sun venytys on todennäköisesti silloin liian voimakasta. Se lihaksen olisi tarkoitus
rentoutua siellä. Ja kun sä pystyt hengittelemään syvään ja rauhallisesti, niin silloin se lihas rentoutuu siinä samalla. Ja taas viedään vähän venytystä enemmän tänne suorana olevan jalan sisäreiden puolelle. Eli sinne lähentäjälihaksille. Tämä aamuinen kehohuolto on tosiaan tuonut mulle ison muutoksen mun elämään sillä tavalla, että arkipäivistä on kaikki kiireen tuntu lähtenyt pois. Mä oon ottanut omaa aikaa tähän aamuun ja tehnyt tällaisen lempeän kehohuollon 15-25 minuuttia keskimäärin. Auttaa jo ihan huomattavasti ja tää on omakohtaista kokemusta. Jos se toimii mulla, niin mä oon aivan varma, että se toimii myös sulla. Hyvä, puretaan taas venytys. Mennään seuraavaksi sellaiseen vähän kuin pyyhkysasentoon nimeltään. Eli oikea jalka tuodaan koukussa tähän vartalon eteen. Vasen jalka on melkein suorana tonne taaksepäin. Ja täältä lähdetään viemään ylävartaloa tonne suoraksi ylöspäin tai jopa mietitään, että se kääntyisi vähän takaviistoon. Venytys on voimakkaimmillaan tuolla koukussa olevan jalan lähentäjässä, pakarassa ja sitten tuon suorana olevan jalan lonkan koukistajassa. Ollaan hetki tässä asennossa. Ja päästetään ylävartalo tänne eteen. Nojaa sun kyynärpäillä lattiaan ja kevennä vähän sitä ylävartaloa sieltä. Ja muista taas se rauhallinen hengitys. Jos tää venytys tuntuu susta pahalta, niin se saattaa auttaa, että sä otat sen tyynyn tänne koukussa olevan jalan alle, pakaran alle, keventämään vähän sitä venytystä siellä. Mä menen täällä vielä alemmas ja nyt mä lähden vähän keinuttaa mun lantiota edestakas, jotta se venytys tuntuisi vähän eri paikassa ja mä saan hiukan tonne lonkkanivelelle liikettä. Tee hyvin rauhallisesti tää keinottelu. Muutamia kertoja edestakaisin. Kierretään meidän ylävartaloa tänne koukussa olevan jalan varpaiden puolelle tai jalkaterän puolelle. Saadaan vähän eri paikkaan taas se venytys kohdistumaan. Ja mennään takaspäin. Nostaa hetkeksi tähän ylös vielä. Kohdistetaan venytys suorana olevan jalan lonkan koukistajalle. Puretaan varovasti taas rauhassa ja vaihdetaan jalkaa.
Mulla on itsellä ollut aina vaikeaa rauhoittuminen ja hiljaisuudessa oleminen. Nyt kun mä oon tehnyt tän kehohuoltorutiinin itselleni jokaiseen aamuun, niin mun aamu alkaa heti sillä tavalla hyvin rauhallisissa merkeissä. Ja sen lisäksi mä saan vielä tehtyä siihen aamuun kehohuollon, eli mä saan tavallaan 2 voittoa vaikeista asioista heti aamulla. Se päivä lähtee ihan hurjan hyvin liikenteeseen sen jälkeen. Sä oot voittanut itsesi jo 2 kertaa. Tehnyt 2 haastavaa asiaa. Heti aamuun. Se muutos on ollut mulle oikeasti todella iso. Miten se asenne koko päivässä muuttuu. Ja tämä vasen puoli on mulla tässä lonkossakin hyvin paljon haastavampi, kankeampi kuin toi oikea. Ja kierretään ylävartaloa. Ja takaisin päin. Ja noustaan ylös. Ja lähdetään purkaa venytystä. Hyvä. Seuraavana lähden laskeutumaan kyykkyyn. Mene niin syvälle kyykkyyn kun sä pystyt. Tämähän on sellainen asento, jossa meidän tulisi pystyä viettää aikaa niin kuin lapsena. Tää on tavallaan lepoasento meille, mutta kun me istutaan niin paljon eikä huolehdita meidän kehon liikkuvuudesta, niin monelle tää kyykkyyn meneminen on pelkästään jo liian haastavaa. Kun saattaa olla jäykät nilkat, ja se voi auttaa, jos sä avaat vähän jalkaterian tänne ulkokiertoon, niin sä pääset ehkä helpommin sinne syvään kyykkyyn. Sä voit vähän täällä vielä voimistaa sitä venytystä, jos pystyt, niin levittämällä sun polvia tonne ulkokiertoon. Jos on kovin vaikeaa pysyä tässä asennossa, niin ota itsellesi joku tuki, mistä saat käsillä pidettyä kiinni, niin se saattaa auttaa sua pysymään tässä asennossa, helpottaa sitä. Ja jos on oikein vaikea tää kyykkyasento, niin nouse välillä ylös sieltä ihan maltillisesti ja laskeudu taas takas. Tee sellaista rauhallista edestakasta liikettä. Sä voit keinutella täällä vähän puolelta toiselle, hakea liikettä tonne nilkkoihin. Venytys tuntuu voimakkaasti pohkeissa, tuolla lähentäjissä, lonkankoukistajissa ja myöskin alaselässä. Eli sieltä löytyy ne kankeudet.
Hyvä. Meillä on yksi venytys vielä jäljellä tähän kehonhuoltohetkeen. Eli otetaan tällainen korkea polviasento. Sä voit viedä polven alle jonkun tuen, jos tuntuu muuten inhottavalta. Ota nilkasta kiinni. Ota tukea tarvittaessa toisella kädellä jostakin. Joku kiintopiste katseelle lattiasta, jotta on helpompi pitää tasapainoa. Ja sitten lähdetään kevyesti nojaamaan meidän lantiota tonne eteen. Ja venytys tuntuu voimakkaasti nyt tuolla etureidessä, takimaisen jalan etureidessä ja lonkan koukistajassa. Tämä venytys on helppo tehdä myös niin, että sulla on tuossa takimaisen jalan takana on joko sohva tai tuoli, johon sä saat nojattua takajalan jalkaterää. Ja silloin sun ei tarvitse tällä toisella kädellä ollenkaan auttaa sitä venytystä, vaan siinä on hyvin helppo venyttää sitä tätä ihan vastaavaa liikettä. Hyvä. Riittää. Vaihdetaan jalkaa. Ja sieltä taas. Hae tasapaino. Katse lattialle johonkin yhteen kiintopisteeseen. Saat pidettyä tasapaino paremmin. Hyvä. Puretaan venytys. Ja me ollaan tältä aamulta valmiita. Rauhallista päivää, tsemppii sun päivääs. Jos sä teit tän tänään, niin sä oot voittanut jo itses kertaalleen vähintään tänään. Tästä on hyvä jatkaa. Moi!